lähdettiin justiin pellosta ja ollaan nyt sit matkalla sinne syötteelle. Tässä on nyt just asfalttitietyöt menossa, niin vähän hiljaa körötellään. Keli on mitä mahtavin, aurinko paistaa. Joo, nyt ollaan ajettu. Mitäs me ollaan ajettu? Niin verran rapiat ainakin ehkä. Matka on vielä 170 kilometriä, parisen tuntia jäljellä. Ja aika nätti tämmönen tie keskellä järveen kohta. Mut niinku ehkä tosta tiedät, kameraan tulee, kun mut kova sivutuuli ja vaahtopaine on toi järvi ja aallot myö tuolla puolella. No, hauskaa, että se on tuo vasen puoli ja oikea puoli tässä järrannassa on ihan tyyni niin kuin tavallaan, että tuo tie aallonmurtajana toimii tää tie tossa. Muutama poro siinä taas. Tässä on ollut aika paljon nyt poroja matkalla niin kuin tällain laumoina. Että tuossa aikaisemmin pitkin matkaahan on poroja ollut, mutta on ollut paljon pienempiä ryppäitä, muutaman. Ehkä 10 poroa maks, mutta nyt on ollut tommosia isoja tokkia, kun ne on nyt tommosia porotokkia. Niin, jotakin laumoja ne on. Niin, nyt on ollut tällä matkalla paljon. Ja ne on ollut hirveen, ne on makoillut tuolla pellolla ja vähän siinä, että ne ei ole mitenkään niinku liikkunut, vaan ne on ollut niinku paikallaan sillä tavalla, että... Nyt tultiin tähän syötteen luontokeskukseen, niin ei muuta kuin laitetaan kamat päälle ja lähdetään lenkille. Aika jännä, tuossa infotaulussa niin ei ollut tätä Teerivaaran reittiä ollenkaan. Tässä tää on. Tässä se kuitenkin on. 4,5 kilsaa pitäisi lähteä vetää sinne. Keltaisella merkattu. Sinne ja mennään. Sinne me mennään. Se me netistä pongattiin ja sen takia me tänne tultiin, niin aiheutti vähän hämmennystä, että tuossa ei alussa ollutkaan se, mutta ei mitään. Nyt lähdetään sinne. Lähdetään katsoa. Ainakin alkuun tämä vaikuttaa kovin metsäiseltä reitiltä. Märkä tämmönen juurakkoinen ja kivikkoinen tää alusta, missä tässä polku, missä tässä mennään. Elkeä tuolla olisi helpompi kävellä. Joo, tossa vieressä on siis ihan perusmätästä. Mut tää on tosiaankin tämmönen kivikkoinen ja... Hidas kulkunen, kun pitää katsoa koko ajan. Joo. Tuon alun jälkeen, niin nyt tästä päästiin tämmöselle ihan hyvälle sorastetulle polulle. Tuntui vähän liiankin hyvälle polulle tehdylle lenkkipolulle. Okei, tästä lähtee sitten suo. Sanna ottaa foto. Joo. Sanna ottaa myös selfieä. Niin. Missä se on se? Tuolla. Tuossa oli tommonen haarauma. Teerin tupa on jossain tuolla reilu 2 kilometrin päästä.
pysty menemään kahta reittiä. Me otettiin tää reitti. Tää muuttui taas tämmöseksi metsäiseksi. Vähän tämmönen kostee metsäpolku. Juurakko ja kiveä. Aika kapea. Mutta mikäs tässä? Hyvä ilma, kiva kävellä. Okei, nyt lähtee vähän nousemaan enemmän. Ollaan nyt tovin tässä noustu tuollain lievästi. Nyt alkaa sitten ilmeisesti vähän jyrkempi nousuosuus. Vähän aikaa, mennään taas alas. Aha, no niin. Ei vielä, mutta nyt. Joo, nyt mennään taas alaspäin ja joo, tää on tällaista hyvää jalkajumppaa. Niin, vähän haastavaa. Sai vähän jalkajumppaa tehdä. Tässä on vähän haaste. Okei. Kuvassahan tää nyt näyttää ihan tasaiselta, mutta ja on tossa mäkeä. Lähdetään taapertaa. Lähdetään taapertaa. Joo, kyllä tästä vähän saa sykettä nousemaan. Ja nyt se vasta aloitettiin. Eli tässä on tämmönen jääkauden aikainen pirunpellos, kun tätä nyt sanois sitten tämmöstä kivikkoa, panas tonne vähän tarkennusta. Muutama tonni painoisia kivilohkareita. Tonne pitäisi nyt mennä jonnekin. Koko rinne täynnä. Lähetään lähetään taapertaan. Takaperin tässä ei ole terveellistä kävellä ja yrittää kuvata sen verran vaihtelevaa maasta. Oksaa ja kaikkea. Mut tuli pahan kokeiltu. Jes. Ja homma jatkuu. Nyt tässä huomaa, että kyllä tää on tietty haastava. Tää oli niinku haasteellinen tää reitti. Tai haastavaksi luokiteltu reitti. Niin onhan tää tietenkin tämmönen. Tää alusta on tällaista. Joo. No, siinä tulee sitten tommonen kallio eteen. Katsotaan, mistä polku menee. Mutta tonne varmaan pitää mennä.
vai kauris? Makaroivaa hommaa. No, ei muuta kuin ylöspäin. No, minkälainen on ollut reitti? Ihan hyvä. Vähän rankka välillä, mutta ihan ok. Ylhäällä ollaan, tai melkein ylhäällä. Niin. Taas tulee vähän tämmöstä. Jos täällä ei oo jossain hyviä maisemia ympäri näkymän näin, niin mä aloitan kyllä palautetta tonne. Mikä se nyt niin, on tehnyt? Kun kerran kehuttiin, että on hyvät maisemat joka puolelle. No, pienet raut tuolla on ollut, mutta... Aika... Mä olin sanonut tätä hyvät maisemat vielä. Taas päästiin tämmöseen pirun peltoon. Alaspäin. No joo, on toi nyt ihan jees. Oli se vuori siinä. Ai. Vaara. Siis tämähän on Teerivaara. No, Teerivaara takana. Tuskin enää tuot nousee. En mä tiedä. Niin. On kyllä hyvät kengät, ei juu. Ei juu yhtään, vaikka tässäkin niinku... Joo. Ihan vinossa on tää. Ne on märkää ja on neulasta ja vaikka mitä, niin hyvin pääsee ottamaan tietenkin persille. Joo. Vähän kamera tärisee, kun ei ole gimbaaliin meissä, siis joutuu vetämään vapaalla kärillä tätä hommaa. Siitä tonne.
vielä löytyy uusi mäki. Ei loppunut tohon toi. Että vielä löytyy uusi mäki, ei loppunut tohon toi. Ei, se oli vaan tommonen suvantokohta siinä. Noniin. Jouduttiin vähän poikkeen reitiltä, kun kuusi on poikennut keskelle polkua sitten. Tässä olis mennyt reitti. Tartas, sanopas. Siitä olisi mennyt reitti. Ei vielä korjattu tätä kuusta. Tosta se on mennyt poikki. No, ei se mitään, se oli kiertotie. Tauko tupa täällä pilkistää. Jee. Alkaa tulla makkaraa. Joo. Tultiin tähän taukotuvalle tosiaan ja vähän otskia tähän ja sitten meillä oli tossa kuumaa mehuun, oli kiva sitä ottaa ja sit meillä on yhdet alkoholittomat oluet makkaran kanssa namnamme. Mutta jos tos analysoi vähän tätä reittiä, tää oli haastavaksi luokiteltu ja siinä mielessä tää on kyllä haastavaa, että toi alusta, toi pohjan polut ja ne millä kävellään, niin ne on sillain niinku haastavat, että on juurakkoa, kiveä, märkää, vähän tommoset mutapohjasta se alusta. Kengät kannattaa olla hyvät, mielellään tämmöiset pienellä varrella olevat retkikengät, jos ne tukee vähän nilkkaa, kun siellä menee koko aika nilkka niin kuin tällä lailla. Ja muuten sitten, niin mitä nyt sanois, että jos nyt on tämmöisellä ihan perus kunnolla varustettu henkilö, niin pärjää kyllä. Ja tietenkin ylämäki ja alamäki oli siis on. Niiden kivikoissa, jos polvet on huonot, niin ei pääse. No joo, jos nilkat ja polvet on huonot, niin sitten ei kyllä suositella. Että kyllä pitää olla perusterve. Ja sitten, mutta jos nyt on tuommoisen normaali tasapaino ja muuten on niin kuin paikat kunnossa ja sitten ihan tämmöinen peruskunto, niin ihan hyvin pärjää. Mutta sitten jos on jotain nilkka- tai polvivammaa niin, tai vaivaa, niin en suosittele kyllä. Sitten tätä reittiä, että on sen verran haastava justiin ton pohjan takia. Nousu on ihan on reippaasti nousuja ja laskuja, että siinäkin mielessä ihan kiva. Matkalla Paltamoon. Meillä on 116 kilometriä jäljellä sinne. Oi, kuule. Parempikin hampurilaiskokki nyt kalpenee tässä. Juustot kulta vaan muistat laittaa sitten.